Onko sulla? Viilalos. Se alkaa pepeillä aamutuokiot. Aamukahvit. Älä helvetti sinne jääkaappiin yski. Ei ne muut tukee kun sopa. Ne on ihan onnessa saat. Kello on viittavalla puoli kuusi aamulla ja Pepellä alkoi aamukahvituokio tässä. Joo, se nukuskeli tuossa aika hyvin yö yli. Tuliko se liian laihansa? Ei. Miten se on saatana laihansa? Kylläkö se ihan tukevaa kahvia. Mitä se hei? Joo, aamukahveet. Tai niinku Pepe sanoi, että aamuhöllit. Joo. Maitava mehua sylivä, kinkkuva, muusiva, Amerikan höllivä. Ota hölli. En varmaan juo, lentää ryynit kartanolla. Mä heti kajohan, että heti ryynit saa. Tölki toisessa korsa munamakeli toisessa. Mä elin vaan menemään. Lentin vauhdilla saa. Mistä se niin huono olo tuli? Joo, kun tekee niitä äkkiliikkeitä, niin saadaan se lentää justissa. Jaha, pitääkö vääntää sätkä? Joo. Sen jälkeen lisää hölliä, hössää lilliä. Kyyläkokko. No niin, näihin sätkenkäärimistunnelmiin.